moi! Tänään me tehdään talli kisavalmistelua, koska me mennään huomenna kisoihin. Ja me hoitaan hevosia todellakin kauhea ukkona ja rakennetaan minuutisesti loppuun, mutta Fantsu on nyt pelotonta, mitä Fantsuudesta näin kuulisi. Me pestään Fantasia. Tämä toi pesee. Ja se voi pestä, koska se on myös. Ja sitten me vähän putsutaan kaikkia näitä kuolaimia ja niin edelleen. Ja sitten valmistellaan ja korjataan vähän näitä heppoja, kuten huomaatte. Esimerkiksi täällä on tämmönen reikä. Ja sitten tätä harjaa on vähän vähän, koska mä tein eilen tän loppuun. Ja sitten täältä lähti silmät, älkää kysykö, mutta me tehdään sille uudet silmät ja uusi harja. Puolitoissilmää, koska sitten tulee puolisokea. Tai se on puolisokea ja se oli puolisokea ja niin edelleen. Mutta me tehdään siitä uudestaan puolisokea tosi kilttiin, mutta hei. Joo, mutta tää pitää myös teipata uudestaan, kun sitä päällä lähtee koko ajan vielä irti. Mutta aloitetaan kisavalmistellaan. Käytiin ulkoa hakemaan näitä harjoja ja hepat. Ja sitten me ruokitaan ne kohta. Tuo on tommonen juttu. Pääs vähän leikkaa, kun tommonen patti. No leikkaa. Sitten mä tein näitä seitsemän. Tulee reikä. Ja hain näihin ohjaa. Ja mä joudun nyt tekemään vähän lisää tätä harjaa, kun mä en eilen ehtinyt. Ja sitten nämä korvat pitää ommella vielä uudestaan. Katsokko tää menee tähän juttuun läpi tälleen? Joo, mutta mä kuvaan tyylin tässä korissa. Laittamassa huomenna kuvataan sitten enemmän. Mut kattokaa, tää lukee serva Silleen niinku nautitaan kylmänä. Serveras. Servus. Tai servetti. Mutta mennään kohta nukkumaan. Niin vielä me kuvataan tänään illalla pieni klippi varmaan kohta, mutta... No mä en ainakaan kuvaa, mutta nähdään huomenna. Huomenta. Tai no ihan sama. Teille jotain apua, jotain asiaa, mutta me herättiin. Eiks niin? Ja mä katsoin eilisiä klippejä, niin sori me ei hirveästi kuvattu sitä, koska me harjoiteltiin vaan ja sitten se oli aika helppoa se valmistelu. Niin tänään on itse ne kisat. Niin sori jos mun ääni kuuluu vähän huonosti, mutta kuvataan sieltä kisoista. Ja me kohta aletaan tekemään jotain, mutta eikä mä oon puhelimella. Ja nähdään ne. Sitten me siis mennään syömään tästä näin. Niin kerran uudestaan. Mutta niin mä tosiaan lääkäri pienen hevoselle. Yritän saksilla tehdä sen pienen sydämen. Semmoista klippausta. Tiedätte varmaan, syödään siis viilistä ja leipää. Tai no, niin, leipää. Siis syötiin ja oli äsken avainten etsintä, koska ajattelin, että me on sitten täällä autossa. Oli sitten täällä autossa, niin semmoinen pikku vastaan. Sitten tässä. Ja lähdetään. Eli nyt ollaan paikalla. Ja täällä kootaan tästä. Tuolla on hepat. Ja 50 senttiä. Aha. Ja täällä on hienotesteet. Ja Nasu on täällä ja sitten Fantasia, Snow ja Rusa. Sitten se merkku. Siellä on rauppaa ja kaikkea turhaa. Ja tämä nyt on hauska pois.
Mutta nähdään sitten. Miksi se näin voi? En mä tiedä. Eikö siis sitä katsoa, mutta siis... Ai, siellä sä oot. Joo. Mutta mä aloitan nyt Fontsua, mitä mä en ehtinyt mukaan kiinnittää, kun meillä sen kuulin riimuun. Kisakarsia, kun ne ilmoittaudutaan. Saas mä kuvaa sua? Joo. Joo, mutta me laitetaan ton blogi, eiks niin? Tonne alas. Blogi tonne alas. Linkki. Käykää ehdottomasti katsoa sen blogi, siellä on tosi hyviä tarinoita siellä. Ja mun blogisivut myös. Niin, Joo, sitä katsoa, myös. tulee sinne. Ja, Kaikki ihanat tarinat, kaikki kivat jutut löytyy sieltä. Joo. Eli ehdottomasti käy katsoa sieltä. mut siis mikä tän tallin nimi olikaan? Hopealaakson keppistalli. Sinne pääsee vaan blogin kautta ja ton linkin kautta. Muuten se ei pääse sinne somesta, koska siellä tulee toinen kepparitalli. Mutta käykää kuitenkin kattoo linkistä. Ja sitten kun tulee sinne toinen linkki kotisivut kepparitalli, niin käykää ehdottomasti katsoa ja voi sitten varata vaikka tuntipaikan sieltä. Ehdottomasti. Mutta sit mennään syömään kotonkin. Ja me nyt harjoitaan hevosia, koska... Ainoat hevoset harjoin. koska... Kisakanslia on täällä katolla. Joo, ei se varmaan oo, mut siis joo. Onpas. Okei, mä nyt kerran. Tässä on siis estekenttää. Tai estekenttä. Ja Tää on hyvä, kun minä ihan... Onhan sulla Jansku rahaa? On. Mä en tiedä, että rahaa. Joo, se on ihan vaan, että tänne tulee myyntipöydätkin tonne. Niin sieltä voisit ostaa jotain. Joo, mä katson paljon meidän rahaa lasken. Pitää myyntipöytää siellä. Euroa. Mä vuokrasin niille. Onko mulla 3 euroa, herra juna? Mä luulen, että sä oot ottanut rahaa. Siksi mä tänne tonne. Mut siis nyt me ruvetaan harjoittamaan näitä. Hei, täällä oli vielä euro. 4 euroa. Joo, mutta... Mä katson, siellä vielä lisää rahaa. Siis tänne tuli näitä tyyppejä, niin mä ehkä lopetan tämän kuvaamisen. Että mä kuvaan opetettuna vielä tämän. Mutta siitä mä varmaan ainakin hetki oon ilman kuvaamatta. Koska mä ei varmaan halua, että mä kuvaan. Niin. Alkaa laukata. Ei ole mitään väliä. Aivan sama miten, mut kuitenkin. Tässä on lähtölinja. Annatte sen toisen puolen. Mä näytän teille. Äläkkää! Niin mä se kattoo, kuka ei huijaa. Te veette täältä. Terassille ei saa mennä. Saadaan me tulla kattoo. Joo. Isma kattoo, että se huijaa, niin mä kattoo ton loppuun. Mä katon voittajat ja toinen mun kuntoainakin on ihan... Tässä mä näytän jalan tähän, Isla. Ei. Okei. Kuinka moni nyt palkitaan? Jos sä seuraat. Jos jää korvanauhalla. Niin. Monta? 3. Joo. Okei. Ja sitten 2 saa karkkia. Saaks kaikkien jalat näkyy YouTubessa? Hei, saaks kaikkien jalat näkyy YouTubessa? Joo, mutta oota, mun pitää... Mut mulla se lähtee vielä. Joo, jalat näkyy. Jos mä kuvaan tästä silleen. Oottakaa, mulla on jalas sairaan. Mä pissaan housuun. On tiukempi. No ei kaverit alkaa nyt takana. Kohta tulee jo ensimmäiset maaliin. Ensimmäisen tinka. 3. Takeita! Hevosen päivää. Hevosen nimi on. Se on myös kauparasta. Ikä. Toi. Vähän sataa. Näitä rakeita tuli oikeesti aika paljon. Siirrys mä nyt Raviin. Ravi. Teki loistosuorituksen helppo asia. Hän teki loistosuorituksen, hän toi äskeinen. Kohta tulee, seuraavaksi tulee nyt. Sukupuoli. Rotu. Tässä on meidän loistosuorituksen tekijä. Heppa. Se oli äsken. Nyt tulee tää meidän Jansku täältä. Hei Vanessa. Ravi. Mä tein eilisin, kun se hiljainen, niin tulee satamaan, nyt se satamaan. Ois pitänyt ottaa hukkuun. Kiitos. Vois poistua. Ratsu on tuolla. Tuolla on tyttöjen alla. Ratsun nimi. Fantasia. Ikä. 1 vuotta. Rotu. Setlaniboni.
Ikä. Eiku siis... Mikä se sukupuoli? Sukupuoli. Tamma. Käynti ympyrällä. Ei sen ympyrä nyt noin iso tarvitse olla. Ravi. Laukka. Kiitos. Fantasia, hyvin meni. Ihan lumessa, se pitää kuunnella. Se unohtaa ne. Siellä. Takki on ihan siis tälpässä varkeita. Ei tätä loimia kaikille. Ei. Se noukastuu. Ei kastu, koska se turpaa liekassa. Laukka. Vai sun pipo. Aika loimit. Mä käyn hakemaan nopeasti. Viimeisenä Sara. Nopeasti hakemaan hepat. Onneksi se on katosta. Sitten... Tää sen takkia siellä. Laukka. Mun täytyy vähän miettiä sitä. Haluatko sä sun kasvata? Joo. Sitten menen menen oma pieni voittavaksi vielä tuli. Se on kuuloimi, pipo. Tulokset ovat selvät. Ja Niin mun pelottaa miten. mistä ne vaikeita? Älä ole kanissa mua. Meidän lansaa. No ihan sama, nopeasti. Nopea! Joku se. No ihan sama. Mene sitä. Monta sekkaa. Mut siitähän voi silleen mennä ja typpää toi ja sit menee ränkyttää ämpäriä tonne. No niin, napsaa. Napsaa. Kut. Mä kirjoitan! Harjoittele hakkausta. Mene pois edestä, Mirkku. Onko Janskuu? Jansku epäonnistui. Joo. Laula. tältä päivältä. Joo, saanko kuvaa sua? Joo. Käykö ton Iistossa? Mä laisin tonne alas. Mä oon Oritalli alaviot Hunder. No mä oon laittanut tonne alas. Se tulee kuitenkin tonne alas. Niin, voiko Olivia tulla meille tänään alas, kun me oltiin? No kun mä en ehdi kirjoittaa niitä. Ja mä tein sen takan 20. Mitä sä teet? Mä näen kun sä teet. Otan. Noniin. Täältä voi vaan katsoa. Mä unohdin tän tänne. Haittaako jos mä vedän tän täällä? Mä nyt vedin sen. Mä näen. Mä teen tän uudestaan. Ei voi naurattaa, koska me rämpää. Ai. En rämpää enempää.